Uudenkaupungin rauha 300 vuotta sitten päätti suuren pohjansodan ja sitä edeltäneen hyvin tuskallisen ison vihan aikakauden. Se on yksi merkittävimpiä rauhansopimuksia koko Euroopan historiassa. Rauhan sopimuksen seurauksena voi sanoa, että Ruotsin suurvalta-asema heikkeni. Se menetti Viipurin ja Karjalan kannaksen, ne irrotettiin Venäjälle ja raja kulki suurin piirtein nykyistä itärajan myöden. Kaiken kaikkiaan niin voi sanoa, että se oli osa sitä kehityskulkua, jossa sitten myöhemmin Suomi itsenäistyi. Toki siinä oli vielä monia vaiheita tuon jälkeen. Me täällä Uudessakaupungissa on haluttu monin tavoin huomioida ja juhlistaa tätä rauhan vuotta. On järjestetty erilaisia tapahtumia. Tässä esimerkkinä esimerkiksi meidän museossa tämä näyttely on ollut opastettuja kävelykierroksia, jotka edelleen jatkuvat näillä rauhan teemaan liittyvillä paikoilla täällä. Meillä oli rauhan symposium tuossa, erittäin onnistunut useampipäiväinen tapahtuma. Ja tänä vuonna jaetaan ensimmäistä kertaa Uudenkaupungin rauhan palkinto, joka jatkossa tullaan jakamaan joka neljäs vuosi. Nyt kun on koronatilanne hankala, niin valitettavasti osa tapahtumista on jouduttu siirtämään, toivottavasti ei kokonaan peruuttamaan, vaan että ne voidaan myöhemmin järjestää. Tervetuloa osallistumaan eri tavoin tähän rauhan vuoden juhlistamiseen. Olen Sirpa Kähkönen, kirjailija ja Suomen kirjailijaliiton puheenjohtaja. Täällä Rauhan symposiumissa olen ajatellut, että on hienoa, että olemme päässeet kokoontumaan Uuteenkaupunkiin, jossa kerran on solmittu merkittävä rauha. Ja ajattelen, että nykyajassa rauha merkitsee sitä, että kestämme ristiriitoja, kestämme erilaisia ajatuksia ilman, että meidän täytyy turvautua väkivaltaan. Olen Olli Kortekangas, säveltäjä. Uusikaupunki on tullut mulle tutuksi nyt muutaman viime vuoden aikana. Toki olen täällä aikaisemminkin käynyt, mutta mulla oli tilaisuus osallistua rauhansymposiumiin ja säveltää kirkko-opera Ende und Begin, joka esitettiin rauhansymposiumin ensimmäisenä päivänä. Rauha on vaikea sana ja vaikea asia, mutta ilman muuta se on positiivinen ja tavoiteltava asia. Ajattelen sillä tavalla, että taide itsessään, kulttuuri ja taide ovat
jo lähtökohtaisesti rauhantekoja sen takia, että ne rakentaa tätä maailmaa paremmaksi. Ne voi käsitellä ja usein käsitteleekin hyvin vaikeita asioita, konflikteja, surua, murhetta, mutta myös positiivisia asioita. Ja se, että yleensä tehdään jotain sen sijaan, että jätettäisiin tekemättä, niin se on jo minusta tärkeä asia ja rauhaa edistävä asia. Olen Karlo Kalliala, Turun arkkihiippakunnan eläkkeellä oleva piispa. Tänne Uuteenkaupunkiin olen tullut sen takia, että olin saanut tehtäväkseni esitellä, kuka onkaan se Dietrich Bonhoeffer, joka on päähenkilö Ende und Beginn kirkko-oopperassa. Bonhoeffer oli merkittävä ajattelija ja ennen kaikkea hänen työtään leimaa se sota-aika ja sitä edeltänyt natsismin nousu, jonka keskellä hän eli. Ja joita kautta hän joutui ottamaan kantaa siihen, että mitä tämä kristillinen usko oikein onkaan. Hänen vaikutuksensa on sitten vuosikymmenien aikana ollut tavattoman suuri, eikä ollenkaan näytä mitenkään laantuvan. Jotenkin samanlaisessa tilanteessa oltiin Uudenkaupungin rauhan solmimisen aikaan 300 vuotta sitten. Suomi oli varsinkin, miksei koko Ruotsikin, mutta Suomi oli kärsinyt erittäin pahasti. Jotkut paikat olivat täysin autioina ja kärsimys oli ollut mittaamaton. Ja silloin rauhan tultua alettiin suomalaisissa kartanoissa, siellä missä upseerit, jotka olivat johtaneet sotaa, missä upseerit asuivat, he alkoivat miettiä, että mitä oikeastaan on se kristillinen usko, joka oli ollut 1600-luvulla valtion ideologiaa. Mutta mitä se sisimmältään oikein on, mitä se on niin kuin ihmisen omalta kannalta. Ja syntyi niin sanottu kartanopietismi, tietynlainen herätysliike, uusi näkökulma. Nyt meillä ei, luojan kiitos, ole sotaa, mutta voi hyvinkin olla, että elämme keskellä sellaista murroskautta, joka on siihen verrattavissa. Ajatellaan ennen kaikkea tai ajattelen nimenomaan ympäristöä ja niitä haasteita ja sitä tuhoa, joka ympäristöä on kohdannut. Näyttää siltä, että me olemme varmaan nytkin menossa kohti jotakin uutta, jotakin sellaista, joka panee meidät perijuurin tarkistamaan sen, että mitenkä me oikein elämme, mikä on olennaista sekä ihmisten kanssa että Jumalan edessä. Hei, olen toimittaja Marja Manninen. Tämä Uudenkaupungin rauhahan on varmasti monille meistä tuttu, tietenkin koulun historian opetuksesta ja nimenomaan vuosilukuna 1721. Mutta monikaan ei varmastikaan muista sitä, että itse asiassa tämä Uudenkaupungin rauhahan päätti yhden Suomen historian synkimmistä vaiheista, eli suuren Pohjan sodan ja ison vihan. Ja katkeruus näistä tapahtumista ja sen jälkeisistäkin tapahtumista on ikään kuin meillä suomalaisella selkäytimessä. Ja se heijastuu edelleenkin muun muassa sillä lailla, että Venäjään ja venäläisiin suhtaudutaan jopa vihalla tai ainakin pelolla ja epäluulolla. Minun otsikoni tosiaankin oli pohtia sitä, mitä Suomi olisi, jos edelleenkin kuuluisi Venäjään. Mieluummin olisin edes ajattelematta tällaista vaihtoehtoa. Mutta sitten ajattelin, että oikeastaan tällaisen kysymyksen asettaminen osoittaa näiltä seminaarin järjestäjiltä ennakkoluulottomuutta. Koska joskus on varmasti hyvinkin terveellistä ja perusteltua miettiä asioita myöskin muilta kanteilta ja ajatella sitä, että mitä olisi voinut tapahtua. Koska mikäänhän ei ole itsestäänselvyys. Suomen itsenäistyminen ei ollut itsestäänselvyys, eikä myöskään se, että Suomi onnistui säilymään itsenäisenä. Asioita voidaan tarkastella kiihkottomasti, analyyttisesti ja ennakkoluulottomasti. Tästä on hyvä jatkaa rauhan tiellä. Kiitos. Olen Lauri Kolbe, Euroopan historian professori ja historian suuri ystävä. On ihana olla täällä Uudessakaupungissa ja pohtia rauhan merkitystä ja tietenkin historian merkitystä meille kaikille. Ja keskustelussa tänään on ilmennyt, että toivo on asia, jota me arvostamme ja tarvitsemme tulevaisuuden rakentamiseen. Ja toivon, että Uusikaupunki rakentaa tulevaisuutta myös tulevina vuosina ja vuosikymmeninä, muun muassa muistelemalla Uudenkaupungin rauhan jälkivaikutusta. Kiitos. Gentlemen, Fred, Hörvallin Kraan!